Elonkierrossa vietetään tällaista tiedeviikkoa tällä viikolla. Mikä tämmöinen tiedeviikko oikein on? Eli koululaisten tiedeviikko on tarkoitettu alakouluikäisille, 7-12-vuotiaille ja sitten myös esikoululaisille. Ja täällä halutaan kokemusperäisesti tuoda tiedettä lapsille niin, että he pääsisivät täällä mahdollisimman paljon tekemään kaikkia. Eilen tehtiin laboratoriokokeita, määriteltiin, että oli DNA-pistettä, määriteltiin perunan lehdistä DNAta ja he saivat ihan sitten semmoisella laboratorioputkilla niin eristettyä sitä. Ja täällä vähän joka päivä eri teemoja myös, osa on samoja, mutta nytkin esimerkiksi kauimmaiset on Oulun yliopistosta, Ötökkä-akatemiasta, tuonne muurahaispesiä ja pakastettuja kimalaisia tänne. Ja siellä kerrotaan, että miten siellä Oulun yliopistossa sitten tätä tutkimusta tehdään näillä hyönteisillä. Sitten tuossa on vieressä Forssan luontomuseo. Niin siellä taas katsotaan, että miten muovi kertyy eliöihin. Siellä on mikroskoopit ja sitten päästään näkemään sitä tarkemmin. Ja myöskin että niitä vaikutuksia, että miksi mikromuovia ei pitäisi sitten siellä eliöissä olla ja mitä sille asialle voidaan tehdä. Meillä on geenivarakokoelmasta sitten tuolla piste. Siellä on suomalaiset 4 pääviljalajia kerrotaan ja miten ne on muuttuneet sitten ne jalostuksen myötä. Ja lapset pääsee laittamaan kädet niihin jyviin, on jyväterapiaa ja se on kuulemma heille tosi tärkeää, että he saavat kokeilla ihan konkreettisesti. Annetaan tähkät käteen ja katsotaan, mikä on ruis, vehnä, ohra ja kaura. Ja onhan se tosi paljon mielenkiintoisempaa täällä livenä nähdä kuin kirjoista tai netistäkaan niitä katsella koululla. Kyllä, kyllä on ollut ja täällä on ollut kysyntää, että tuolla paraikaa aurinko tähtiputkella katsotaan, että miten näkyy auringon pilkut ja näkyykö sieltä purkauksia sieltä auringosta. Ja on vähän erilaista. Ja tuolla on tehty ensiapupisteellä käsiä pakettiin ja katsottu, että tämmöisiä koululaisten ensiaputaitoja ja muuta. Teillä on monenlaista. On. Täällä on pölyttäjäpiste. Se on ihan nyt meillä uutena, toi jo pysyvä näyttely. Meidän Lehtokari on suunnitellut sinne pölyttäjäkyltit ja sitten siihen kuuluu tehtäväkortit. Ja sitten ketokasvikurkistus on siinä vieressä, siihen omat lomakkeet ja ahkerassa käytössä on olleet. Mistä koulusta te olette tullut tänne? Taas olen koulu. No millaista täällä tiedeviikolla on ollut? No ihan kivaa, täällä on paljon kaikkea erikoista. Mitä kaikkea erikoista saa päästä tekemään? No me oltiin siellä punaisen ristin jutussa ja katsomassa muurahaisia ja puutarhaa ja aika paljon kaikkea. Mikä sun mielestä on ollut parasta täällä tänään? Muurahaiset. Muurahaiset? Mikä niissä on parasta? Se ne kiipeilee kaikkialla. Mikä sun mielestä? Mäkin olen ihan samaa mieltä, että muurahaiset on ihan kivoja, koska ne on kivoja tutkia ja katsoa. Mitä te toivoisitte, että täällä vielä olisi? Tai mitä te haluaisitte mennä vielä katsoa? Varmaan lähempää eläimiä, koska ne on kaikki aina siellä jossain varjossa niiden omissa kopeissaan. Mitä eläimiä te haluaisitte nähdä? Vuohia. No varmaan ankkoja. Varmasti tämä paikka on monelle tuttu, mutta jos ei ole tuttu, niin kerrotko vähän ylipäätään Elonkierrosta, että ketä tänne voi tulla ja milloin tänne voi tulla? Tämä on kaikille avoin. Me mainostetaan tätä, että tämä on olohuone ihan kaikille. Ja kaikki ovat tervetulleita. Täällä ei ole muuten sitten tämän auki 8-11 illalla. Ja joskus me täällä on yölläkin ollut tapahtumat. Muun muassa 2 viikkoa sitten lepakkoyössä, niin täällä oli 70 henkilöä vielä siinä 11 jälkeenkin. Että. Mahtavaa. Ja tosiaan Suomen kulttuurirahasto on nyt antanut tälle rahoitusta ja tukea tälle Kyllä. tapahtumalle. Heille varmasti iso kiitos. Heille todella iso kiitos. Ja tämä on nyt toistamiseen. 3 vuotta sitten oli ensimmäisen kerran
kulttuurirahasto oli sen myöntänyt sen apurahan ja nyt toisen kerran. Me todella toivomme tälle jatkoa, koska kysyntää on, että ne on nytkin niin 1350 lasta tämän viikon aikana tulee. Ja olisi vielä enemmänkin tullut, mutta halutaan sitten vähän myös rauhoittaa sitä niin, että siellä pisteillä voisit lapset ihan oikeasti tutkia niitä kaikkia ja tehdä niitä kokeita. Ja sillä se mielenkiinto varmasti pysyykin yllä, että pääsee oikeasti konkreettisesti kunnolla tekemään. Joo, ja sillä kun tämä on niin kuin iso alue, kaiken kaikkiaan noin 20 hehtaaria, niin tänne mahtuu kyllä sitten porukkaa. Mikä on ollut täällä Tiedeviikolla nyt parasta, kun olette tänään ollut? No ehkä nämä eläimet. Mitä kaikki eläimiä sä oot nähnyt? No hevosia, lampaita ja lehmiä. Ja kanoja tuossa ihan alussa. Mikä sun mielestä? Sama juttu. Eläimet? Joo. Olisi kiva, kun näkee tolleen läheltä. Joo. Olen mä semmoinen meidän perheestä vähän semmoinen eläinkaveri, että kyllä tykkää eläimistä. Että jos näkyy eläin, niin kysyy, että saako ratsuttaa esimerkiksi. Voittaako tämä normaali koulupäivä? No, voittaa. Jotkut päivät, jotkut ei. Täällä on tulossa elonkorjuutapahtuma. Joo. Oliko 7.9? On. Joo. Eli se on nyt seuraava tämmöinen julkinen tapahtuma, mihin voi tulla. Kyllä. Ja sitten tänne saa tulla myös itse myymään, että täällä on toripaikkoja. Ja sitten kiertämään ja myös ostamaan. Ja on takakonttikirppistä ja saa tulla ihan monella lailla tätä. Tervetuloa.